Joo, tervetuloa kai. Ootas. Tervetuloa kaikille. Se on Hämärä Lanttuu. Me pelataan Survival Games. Survival Games. Joka osa. Viime osassa meni aika paljon sitä uudelleen ja tein tästä videon. Älkää vain sano mistään, jos minä puhun hassusti. Minä olen homo. Minä en osaa pelata Hunger Gamesia yhtään. Hemmetti miten hieno. Eli ammutaan noita. Ei perkele. Mene nyt perkele rikki, saatana. Mennä siihen lähelle. Noin. Kylläpä se äiti siellä taas radio paljon. Katsotaan noista noin paljon. Perhassa. Saatana perheellä. Kiitos. Sain uuden pyssyn. Ei mä tiedä. Wap. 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 Katuu! Siellä on koteja. Oho. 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 Ota. Sori, ei oo intro tässä, en vaan jaksa editoida, eikä jaksa, että se sitä odottelee. Eli sori, en oo jaksanut vaan editoida. Aha. Jos pois. Ei! Josta niin kovaa olla ja voi. Meillä on aikaakin. No vähän. Joostaa. Mistä helvetistä me saadaan huomioon? Ei niin vaan. Oh! Älä, please tapa, älä! Nyt. Perhana lopetat. Mä en vaihda tätä ollenkaan. Oi mikä veitsi tämäkin on. Mulla on nyt molemmat. Aha. Tällä puukolla kun vedetään. Tää veitsi on ehkä... Aha, mulle... Ei kun tossa ammut tähän. Eipä näköjään vittu auttanut. Sitten se vaan menemään näillä sinne. Ei. Perhana saakka. Ei tarvitse. Perkele.
Tuli huu. Mistä mä saan lisää houpoja? Et varsin tule. Verran mä saan. Tää helvettiä, sillä oli noin iso kuvää. Noin iso saan. Tossa. Ei tässäkään vittu yhtään auto. Yes. Meillä on 3 HP:tä. Just. Tykkään videosta tilaa kanaville lisää.